Okei, viimeinkin pitkästä aikaa voidaan jatkaa Fablen parissa. Tässä ei tullut kyllä vittu varmaan 3 viikkoa nauhoitettua yhtään mitään uutta. Sori on muuten tuosta pienestä tauosta. Se mitä mä muistan tästä näin viimeksi, niin mun varusteeni on muuttunut pikkusen. Mulla on parempi harniska, parempi miekka ja parempi jousi ja pikkusen enemmän skilliikin muistaakseni. Näh, kuitenkin tota... Nyt voidaan jatkaa sen pääjuonen parissa, joka on, muistaakseni, katsotaan, meidän pitää mennä sinne Oakvaleen, eiks niin? Barrowfields, Oakvale, Barrowfields, joo, Barrowfields, niin sieltä päästään oikein sen paikkaan. Elikkä mennään tapaamaan meidän siskoa tonne, mikä helvetti onkaan, johonkin Greyhousiin. Ja toi, mä muistan lukeneen joskus kommenteissa, että joku kysyi, että mikä miekka tää, mikä mulla on, niin... Tää on joku semmonen, minkä mä ostin tuolta Bowerstoneista jollain, kuinkahan monta tonnia se nyt makso. Katsotaan vähän inventaariosta, että minkälainen ase se oli, kun mä en yhtään muista. Se on Solus Great Swordi. Ihan hyvä ase. Tappaa nopeasti kaikki. Mutta eipä sen niin väliä. Toivottavasti mä muuten muistan vielä... Mistä tää otti aseet ja kaikki esiin? Tosta tuli toi, tosta tuli jousi. Okei, mistä tää loitsi? No, ei se niin väliä. Mennään vaan. Shiftia painaa sitten hiirtä klikkaan, sit se loitsi. Okei, sitten... Joo. So... You finally met Jack of Blades. Yes. I met him long ago, of course, when he burned down our home and cut out my eyes. But he wasn't lying when he said he knew where Mother was. He's kept her in Bargate Prison ever since the night of the raid. I haven't been able to get inside, but the archaeologist knows of an ancient secret passage. You've met him already, haven't you? Jack's creatures are still after him. Just like they're after me. I can't stay here much longer. I've left the details in a quest card at the guild. You have to get Mother out. She's the only one who knows how to reach the sword. You did read the book I sent, didn't you? The sword is everything, and it could turn the world to nothing. Oh! And Mother has a gift for you, too. More power than you can imagine. Miksi et sä vaan voi yksinkertaisesti antaa sitä questia mulle niinku tästä suoraan? Check the guild for more quests. Check the guild for more quests. Pääsikö mä tonne? En. Täällähän on demoniovi jossain tuolla. Tarttis varmaan käydä se. Onks täällä... Mä oon täällä talossa käynyt ja tappanut kaikki möröt, joten sieltä nyt ei mitään löydy, ikävä kyllä. Mennään sitten tänne, katsotaan vähän. Hoo, epäkuolleita. Do-do. Millain tää torju? Ei voi muistaa, no ei sen niin väliä. Okei, ehkä mä sittenkin torju. Mitäs mun piti sanoa? Tänne demonioveen pääsee jotenkin. Lady Grey, having you as a husband. Still, you're married? Okei, joo, mä unohdin sanoa, mä oon mennyt naimisiin Lady Greyn kanssa tässä välissä. Mä en offscreenasin ne kaikki, koska mun mielestä se ei nyt ei millään tavalla liity tähän pääjuoneen kai, niin mä jätin ne pois tollain noin tommoset turhat. Ja mitäs täältä löytyykään, muuta kuin... Mikä toi on? Onks toi tämmönen sieni, joka räjähtää, joten... Ammutaanpas ne palasiksi. Pum. Noin. Katsotaan, että mitä täältä löytyy. Toivottavasti jotain hyödyllistä. Chronok the Axe. Axe. Katsotaas, minkälainen ase se on.
Ihan hyvä kirves tosiaan, mutta tää mun nykyinen miekka on vaan niin paljon parempi kuin yksikään muu ase, mitä mä oon tässä pelissä nähnyt, et... mitään järkeä vaihtaa sitä pois, et pidetään tää vaan. Jei, lisää epäkuolleita. Niitä vastaan on aina kiva tapella. Noin. No niin kiva heikkoja ja sillain. Ja niistä saa ihan mukavasti kokemustakin. Okei. Ai. No, hitto sentään. Pistetään toi päälle, niin saadaan enemmän, kun ei sitten tuu otettua sitä vahinkoa, niin saadaan kertoimia korkeammalle. Näinhän se meni muistaakseni. Sitten juostaanpa pois, tai että käydään tappaan siis nämä. Ihan vaan sen takia, että saadaan lisää sitä arvokasta kokemusta, mitä se tarvitaan. Noin. Ja taas toi pois päältä. Mennään takas kiltaan. Heroes Guild. Ja käydään hakemaan se questi, mistä toi meidän sokee silmätön sisko mainitti. Ja onko se tää? Joo. Bowers... Mitä? Onko tää se questi? Mä en tiedä, on kai. Ei täällä muita questeja oikein oo. Mennään Bowerstonein kaupunkiin. Ja sitä kautta sinne vankilaan. Onko se muka siellä se? Ei, tää on nyt... Tää on joku ihan muu juttu, eikö se oo? Tää on joku sivuquesti, mitä mä teen. No, tehdään se nyt, kun mä kerran otin se. Tää on... Eihän sitä pakko tehdä tietenkään. Mähän voin katsoa täältä näin, että... Temple of Light, the Sword and the Stone, investigating the mayor. Hetkonen. Grey House. Mähän olin siellä äsken. Hitto, mä olisinko mä saanut siitä jotain, jos mä olisin vaan vähän enemmän tutkaillut sitä. Okei, rescuete arkeologista. Mennään pelastaan se. Elikkä juostaan tänne osaan kaupunkia. Mä en ole ihan varma, että onko mä yhtään video, tai tehnyt yhtään video, missä mä oon ollut tässä osassa kaupunkia. Mä oon tietenkin kaikki offscreenan aina, kun mä oon mennyt tänne. No, eipä sen niin väliä. Siinä on Lady Grey. Hei! No se on ihan hyvä juttu. Se kuulemma... Kaiken sen mun kuuleman mukaan, jos mielistelee tarpeeksi, niin sitten voi saada toisen samanlaisen aseen, mikä mulla on jo käytössä, mutta siinä ei ole yhtään niin kuin augmenttia valmiina. Tuossa, minkä mä ostin, niin siinä oli augmenttia valmiina. Eli mennään tonne Bowerstonein vankilaan ja katsotaan, mitä tapahtuu. We never stood a chance. Yeah. They grabbed the archaeologist and took him up the hill there. I don't know what they're planning to do with him, but I bet it ain't gonna be pretty. Hey, komeen näköinen örkki. You've got to rescue him. Quick, there isn't much time. Okay. The minions have captured the archaeologist. Archaeologists. Ei osaa lausua. Pursue and eliminate his captors to save him. Following. Yeah. Noni. Et varmasti. Äläs nyt siinä loitsi mitään ihmeellistä. Okei. No niin, nyt mulla on toi päällä. No voi Jeesus sentään, noi. Mä oon edelleen sitä...